Mutta hän oli semmonen kanssa, että hän ei hirveästi liikkuu, että hän vaihtaa. Voi olla semmonen mies. Joo, ehdottomasti se äänestä, eikä vaan siellä peiton alla pyöritellä sitten Tinderiä ja joystickia ja muita, niin mulla tuli tässä idea niin ammattilainen. Ja onko naispuolinen suteneuva? Mikä juttu täällä on? Jos ne on ollut tolla tavalla pre-match, se maksaa 5 €. Ja siinä sitten selvitetään Katrin kanssa, että löytyykö sopivia henkilöitä. Ja siinä ei vielä sitoo sitä mitään. Sen jälkeen kun mennään siitä eteenpäin on matching, se maksaa vuosia. Eli pre-matchin jälkeen Siis mä olin silleen, että tämä on hyvinhän ne toivoo, että eihän tossa tehdä mitään muuta kuin kuroida sen takana. Joo, otan tässä sitä. Tässä on justiinsa niinku naisten miesten. Nyt on niinku hirveästi aikaa tällaiseen niinku aivan järjestelmään. Malukan perheen pyörittelyyn. Mä vedän sen pakkasen tuolta kuule ulos, ja tulee sieltä takaisin asian hoidettu. Että niinku en mä ainakaan saa unta yöllä, jos mun pitää käydä. Mä nyt oon koskaan kattonut, kun se ei oo jonkun kehikon tai laatikon sisään. Mä tulin siihen, mä mittailin siinä koko ajan. Mä tein, että auta muuta kuin kokeilemalla. Ja otin sitten, avasin pakkasen oven ja katsoin, että no on kaksi eri niinku järjestelmää. Otin sieltä alhaalta sitten kiinni ja vetäsin reippaasti. Niin kyllä se pikkusen liikaa, että mä huomasin, että joku meni rikki. Se oli päivän hyvä. Mä katsoin, että mikä tässä pakkasen päällä oleva on semmonen niinku levykaappi ja päällä on jotain juomia tai muita juttuja. Se haalette samassa että siitä pakkasen yläreunat, kun siitä menee semmonen joku näköinen tuulen, niin semmonen. Se lähti myös sieltä. Sitten mä sanoin, että no, sen saa. Muutenkin pieni nähdä joku pieni koiranpentu. Mä näin viime viikolla, kun mä olin lähtöisin perjantaina aikaisemmin, niin tänne oli tullut tällainen joku pieni labradori. Niin mä haluaisin nähdä. Hänet haluaisin nähdä. Ja sitten mä haluaisin nähdä bernardilaisen pennun ja berninpainen koiran pennun. Mä haluaisin nähdä oikeastaan minkä tahansa koiran pennun. Joo, ja mitä mieltä te olette siitä? Pomerian pennu on semmonen tänne. Ja mitä mieltä te olette siitä sitten? Pidemmän aikaa ja pohjaa. Et voit kehittää tähän nykyiseen asuntoon sitä ostettu pieni, mutta sitten muuten. Niin onko tintti koiralle niin tytön vai älä irkaa? Se on just hyvä nimi, vaan sä et just hyvä tintti. Mutta onko se tyttö vai poika? Ei. Tintti ja Milu. Tintti on äiti. Nyt sä oot sit itse päästä. Nyt. Käsitelty! Hei, jääjät ja oikein nopeus korjausta aiheeseen. IFK oli eilen keskustelu, vaan maali. Hansko laittoi viestiä korjaajan, sitten Tyrmätään kan. Niin, nyt se on korjattu. Aivan oikein, juuri näin. Sitten toiseen aiheeseen, mistä puhumme tänä aamulla. Tiedätkö muistatte Matilta? Kyllä muistan varsinkin se on ollut, että se oli jäätynyt kiinni maahan ja nythän tää on pelastettu ja kerätty. Joo, siis kerrotaan niille, ketkä ei ollut aamulla kuulolla, niin hän oli jäätynyt tiehen kiinni. Ei ollut. Sitten niin,
jarru. Tänään 9 päivä uuttu Taami Hautala. Ja hei, ensi sunnuntaina sitten, siihen asti on aikaa miettiä sitä, ketä me äänestämme. Kaikki käydään äänestämässä. Jumalauta tukee. Kaikki käyt oikeesti lähet sieltä Keravalla. Onko hirveä jono? Otiks se siitä ennakkoäänestämässä? Ei kai se ennakkoäänestys Se meni jo. oli. Se juna meni jo. Mun mielestä se oli 3-5 päivä oli ennakkoäänestys. No ei helvetissä voi. Oliks näin vähän? Joo, niin se on jees. Mä olin laittanut Twitteriin jotain ja aamulla päällä. Minä olen ensimmäisen kauden verrattuna siihen, että paljonko mikäkin maksaa. Joka tarkoittaa, että ei se meille mitään ottaa lapsilisää 3 lapsista 500 €. Virossa se on tosi iso. Ja meillä sanotaan, että 2 tonnia. Niin näin ollaan yhtäkkiä saatu 2 asiaa muuta. Yhtäkkiä Ini kasih.